Moi vaan moi ja erittäin hyvää maanantai-päivää kaikille. Mulla on tänään lähtenyt käyntiin tää My Week-kuvaus ja mä oon nyt kuvannut sitä. Mut mä haluan tehdä nyt tässä välissä videon, ettei tuu viikon taukoa videoihin. Mun piti tulla sitä kertomaan, että mä olen tulossa lauantaina Eetun kanssa Lappeenrantaan, joten me nähdään siellä silloin. Mä olen menossa Myö nuoret tapahtumaan, elikkä sinne vaan. Mä haluan näyttää, mä ostin tämmöstä huulipunaa, mikä mulla on huulissa. Mä ostin tän Cybershopista tällaista liilaa. Ja tää on sellaista UV:tä, että sitten kun menee johonkin superreiveihin tai johonkin hohtogolfaamaan vaikka, niin siellä sitten kivasti loistaa. Niin, ja sitten varmaan moni huomaa, että mä värisin mun hiukset vaaleen liilaksi. No nyt vähän kyllä oudosti, pitäisi suoristaa, mutta värisin ihan vain sen takia, että mä haluan boostata mun vaaleita värejä. Ja tää on sitä liilaa hiusmaskia, niin sitten kun se lähtee pois, niin se ehkä vähän boostaa mun vaaleita väriä. Sitten mä ostin uudet aurinkolasit Monkista, maksoi 10. Nää on erittäin mageat. Ja nää on siitä hyvät, että mulla on ongelmana siis se, kun mä käytän aurinkolaseja, että mun pritkään näkyy sieltä ja näyttää tosi typerältä, niin mä voin pitää näitä ihan rennosti tälle ylhäällä, niin ei kukaan ei näe mun pritkää. Se on hyvä asia. Ja sitten, mä en tiedä onko vielä joku nähnyt, varmaan on, me oltiin Miisa siis pääsi tänne Paulikin Presidentti Lab-juttuun duuniin. Ja sitten Miisa kutsui meidät sinne, eli mä, Timo, Konsta, Tiuku oltiin siellä. Ja me saatiin sieltä kahvia paljon ja siihen videoon pääsette tästä laatikosta, mikä tähän ilmestyy. Ja nyt mä toistan itseäni, koska mä sanon kaikki asiat ensi viikon maanantaina, kun mun viikkovideo tulee. Mutta anyway, sitten mä kävin postissa Tiukun kanssa ja me saatiin tämmönen! Ihana, tää on ihan supermagee. Tää on siis posliinia, tämmönen, ketä mä oon, termosmuki. Tää on ihan supermagee. Ja kohta mä rupeen keittelemään kahvia, koska sain myös tätä uutta presidentin liilaa kahvia. Niin tämä on ihan supermahtavaa. Mä haluan maistaa tätä ihan ehdottomasti heti. Posteista halusin sanoa, kun tämä on nyt niin lyhyt video, niin tähän voin sitten sen tympätä. Niin sitä, että posteja on tullut ihan sikana. Ensimmäinen. Minä en vastaa posteihin, mä olen sanonut tän super monta kertaa, mutta mä sanon sen vielä kerran. Eli älkää tuhlatko rahoja ja lähettäkö mulle postimerkkejä. Ja toinen asia. Muistakaa laittaa aina kirjeet kunnolla kiinni, teipata vaikka 5 kertaa ympäri, että ne ei vaan aukea, koska mulle tulee monta kertaa tämmösiä kuoria, missä on ollut jotain sisällä, että on vähän paksumpia, niin sinne on auennut. Ja se on tosi harmi, jos se tippuu jotain kivaa, mitä te olette lähettänyt mulle. Ja ne postivideot, mitä mä teen, on just semmosia, minkälaisia mä tein sen viimeksi, että mä vaan näytän siinä niitä juttuja, koska mun mielestä ne on kivoja, koska semmoset postivideot, jos mä luen ne kirjeet ja näytän nyt, mitä siellä oli kaikki, niin siinä kestää tuhottoman kauan, koska mä saan kirjeitä niin paljon. Mä saan joku 10 kirjettä viikossa, niin se on ihan superisti. Se on ihanaa, ihanaa. Mutta, niin. Mulla ei ollut enää mitään muuta ja me nähdään ensi videossa ja mä jatkan nyt mun viikkovlogien kuvaamista, joten nähdään! Moi moi!